Virtuaalibuddy, tunnetuki ja hyvinvointisovellus. Mikä on virtuaalikaveri? Virtuaalibuddy on tekoälypohjainen sovellus, joka tukee käyttäjiä tunne-elämän haasteissa ja auttaa hallitsemaan stressiä, ahdistusta ja surua. Miten se toimii? Käyttäjä avaa sovelluksen ja kertoo, miltä tuntuu. AI analysoi viestin ja tunnistaa tunteet, kuten surun, ahdistuksen tai ilon. Tukeva vastaus Virtuaalibuddy vastaa empaattisesti ja tarjoaa harjoituksia, kuten hengitysharjoituksia, kiitollisuuspäiväkirjan ja vahvistavia affirmaatioita. Mielialan seuranta. Sovellus seuraa käyttäjän mielialaa ajan mittaan ja antaa raportteja, jotka auttavat ymmärtämään omaa hyvinvointia paremmin. Eskalointi ja turvallisuus. Jos käyttäjä on suuressa ahdingossa, sovellus suosittelee terapeuttia tai ottaa yhteyttä hätäkontaktiin. Vaikutus. Virtuaalibuddy tekee mielen hyvinvoinnin tuen helpoksi ja saatavaksi kaikille, missä ja milloin tahansa. Harjoitus 5.1. Luo prototyyppi ja toista prosessi, suunnittele, testaa, analysoi vähintään 3 kertaa. Miten virtuaalikaveri toimii? Vaihe 1. Käyttäjä aloittaa keskustelun, käyttäjä avaa sovelluksen tai verkkosivun ja kirjoittaa, miltä hänestä tuntuu. Yksinkertaisia kehotteita, kuten olen surullinen tai tarvitsen jonkun, jonka kanssa puhua. Vaihe 2. AI analysoi tunteet. Virtuaalikaveri käyttää tunneanalyysiä ja sävyn tunnistusta ymmärtääkseen käyttäjän tunnetilan. Tunnistaa stressin, surun, ahdistuksen tai jopa ilon. Vaihe 3. Tukevat vastaukset. Tarjoaa empaattisia ja rauhoittavia vastauksia. Ehdottaa henkilökohtaisia työkaluja, kuten hengitysharjoituksia, kiitollisuuspäiväkirjaa, vahvistuksia. Vaihe 4. Seuraa mielialaa ajan myötä, kirjaa käyttäjän vuorovaikutukset, anonyymisti. Seuraa mielialan malleja tarjotakseen parempaa tukea tulevaisuudessa.